Huomenta. Kello on kohta 5 ja lähden saliin. Aika joi aamukahvia. Joi vettä, kun ei ruokaa. Eikä sähköjä, siksi on näin pimeä. Otan puhelintakin käytävässä. Ehkä tulee häätö, mutta no. Pakko täältä on päästä pois täältä mun tieltä. Täällä ei oo terveydenhoitoa eikä bussia kulje minnekään. Ja tämä on sinun aamurasvana smoothie. Ihana persikan tuoksuna. Todella hyvä kasvotasku, 15 €. Kun ei ole muuta kauppaa, niin pakko käydä saleissa ostaa. Niin saleista lukee saleissa miten paljon.